hieno juoksu oot johdossa. Mahtavaa. Hieno juoksu, melkein maalissa. Semmonen 30 sekkaa kärkeen, ihan hyvä vauhti. 30, 40 sekkaa ensimmäiseen kirjaan. Vähän yli minuutti kärkeen, viides. Kyllä.
käsitys näistä paikoista, niin tää on ehkä paras. Mä taisin sanoakin sulle. Kahinoissa. Ei ihan hyvä vauhti, sä oot niinku hyvässä mallissa, ettei tossa nyt kauhean karkana karkki oo, että kyllä sä maaliin pääset. Joo, on, jaa, sä oot kyllä kävellyt paljon. Karttaa osaa lukea, niin saa tällaisia hyviä paikkoja. Tuossa vois... Kovaa nää juoksee nää. Tota, täällä on niin... Ei... Hyvin menee. Tuo voitto lähellä jo. Ei käänny vaan, niin saat kuva. Kyllä näkyy tuubis. Harrastuksena. Tässä tulee kultaa. Ei oo pitkä matka, ootte kärkikahinoit. Mutta onneksi on alamäki. Ei oo pitkä matka. Kato, sieltä tulee sankari. Olette mukana kärkikahinoissa. Tuupista löytyy.